suomalaiset energiayhtiöt on perinteisesti tehnyt hyvää yhteistyötä teollisuuden kanssa. Jatkossa me tarvitaan hirveän paljon lisää innovatiivisuutta siihen, että miten me asiakkaiden kanssa laajemmin tehdään yhteistyötä, ja meillä on paljon opittavaa näiden palvelutuotteiden ja digitalisaation kehittämisessä. Miten tätä voisi kiihdyttää, on ilman muuta se, että lisätään yhteistyötä. Pidän myös hyvin tärkeänä sitä, että valtio huolehtii siitä, että meillä tutkimuskehitysrahoitus on runsasta ja suuntautuu nimenomaan tällaisille aloille, missä on iso murros käynnissä. Valtion pitää suunnata tuota TKI-rahoitusta energia-alan innovaatioihin. Ja nyt kun Suomen kestävän kasvun ohjelmaa rakennetaan, missä tämä EU:n elvytysraha otetaan meillä käyttöön, niin on tärkeää, että siihen tulee tänne TKI-puolelle ja myös sitten tähän vihreän siirtymän osioon riittävästi panoksia energia-alan demolaitosten rakentamiseen, pilotteihin ja myös ihan tutkimukseen. Energiasektorilla on kriittinen rooli globaalissa ilmastonmuutoksen torjunnassa ja myös siirtymässä vähähiiliseen tulevaisuuteen. Suomella on erinomaista osaamista eri energiasektoreilla, kuten esimerkiksi jätteiden käsittelyssä, älykkäissä verkoissa, sähköautoinfrastruktuurissa, kaukolämmössä ja ylipäätänsä digitalisaatiossa kaikessa eri energiasegmenteillä. Tällä hetkellä yrityksillä on toki kullakin näitä omia tarjoamia maailmalle, mutta loppuasiakkaiden kannalta on kriittistä, että meidän yrityksemme hakeutuisivat yhteistyöhön toisten suomalaisten kanssa, eurooppalaisten toimijoiden kanssa tai globaalien pelureiden kanssa, jotta he yhdessä näiden toimijoiden kanssa kykenisivät tarjoamaan kokonaisvaltaisen ratkaisun asiakkaan ongelmiin.